Hei nyt, valottu pois pistäis Pipo Hei nyt, tällä kertaa tämä video ei liity liikuntaa, vaan tähän kanavaan enemmänkin. Katotaan nopea kertaus, että mitä täällä kanavalla on tapahtunut tämän 2023 vuoden aikana. Ja mä haluan myös kiittää sua siitä, että sä oot ollut täällä läsnä. Ja lopussa vielä pieni ylläri tulee sitten liikuntaan liittyvä kertausvideo tämän vuoden tapahtumista tulee myöhemmin. Katsotaan tällä videolla tätä kanavaa enemmän, koska tämä on aika iso osa tätä mun touhua kuitenkin, kun tämä on se väline, millä tätä esitetään. Kiva, kun täällä. Ihan ensi alkuun haluan kiittää kaikkia suoja, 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 noitakin tuolla siitä, että oot, ootte ollut läsnä tässä mun touhussani ja kattoneet näitä videoita ja kommentoinut ja me ollaan juteltu kommenttikentässä ja muissa medioissa ja nähty tapahtumissa ja siellä juteltu. Se on siis niin antoisaa, kun saa kommenttia, että hei, et teet hyvää työtä tai jatka hommaa tai ja on jotakin jopa innostanut lähtemään liikkeelle, mikä on niin ehkä isoin kunniaosoitus ikinä. Ja mä, mä en niin ihan kevyesti tätä ota. Tämä ei ole mikään maailman isoin kanava, kuvaushetkellä 430 tilaajaa, mutta sillä ei ole merkitystä merkitystä on sillä, että me ollaan saatu tätä, meidän kontaktia luotua ja keskustelua. Se tuntuu todella, todella erikoiselta, se ajatus siitä, että ihmiset on kattonut mun videoita. Te olette kattonut näitä aika paljon, mikä on tosi hämmentävää. Katsotaan vähän tilastoja siitä, että miten tänä vuonna on videoita oikein katseltu. No katselukertoja, on tullut yhteensä yli 42 000 kappaletta, mikä on ihan järkyttävä määrä. Että 42 000 jotakin kertaa on joku klikannut mun videon. Joko jonkun linkkaamana tai nähnyt jonkun niistä mun hienoista thumbnailistäni ja klikannut. Ja todennut, että hei, annan tälle ainakin chanssin ja katson. Se on ihan mieletön ajatus. Että tämä mun pieni harrastus on aiheuttanut niin monta klikkausta. Tosi pöhköä. Ja se mikä on, mikä on myös pöhköä, on se, että näitä videoita katteltu yli 3000 tuntia tämän vuoden aikana. Ja se on, se on tosi paljon se on Tosi, tosi, tosi paljon. Nyt kuvaushetkellä on 230 tilaajaa ja nyt on joulukuu 22. päivä. Ja tänä vuonna on tullut tilaajia lisää 264 kappaletta. Mikä tarkoittaa sitä, että me oltiin jossain 160. jossakin vuodenvaihteessa, mikä oli sekin jo paljon mulle. Nyt tää on niinku tuplaantunut ja teitä on tullut lisää. Eniten on tullut tietenkin kesän jonkun karhukierroksvideon jälkeen ja sitten siellä oli muutamia muutakin piikkejä, missä ikään kuin tilaa ja kantaa on kasvanut kesällä tietenkin siis selkeästi eniten. Se mikä tässä mua hämmentää on se, että mä tiedän kuinka iso kynnys siinä on painaa sitä tilaa nappia. Mä oon itse tosi herkkä siinä. Mä katselen paljon se kanavia, kaikki videot mitä joku kanavat suotaan, mutta silti mä en ole valmis tilaamaan sitä jostain käsittämättömästä syystä, niin mä en tiedä, mikä se kynnys siinä on on paljon materiaalia tarjolla, niin se, että minkä sä sitten valitset ja painat sitä tilaa-nappia. Niin siinä on ainakin mun, mun tyyppisellä ihmisellä siinä on pohdittavaa. Ja te, ketä ootte sen painanut aiemmin tai tänä vuonna, niin mä arvostan ihan suunnattomasti ja olen tosi kiitollinen ja sanon, kiitos. 56 videoa ja 14 sorttia. Tänä vuonna julkaissut. toki tämä nyt taitaa olla siis 57. video ja sitten ehkä mahdollisesti tulevia 58. video. Ja ehkä sortteja, koska vuotta on nyt vielä viikko jäljellä ja lomat alkaa, niin tässä kerkee kaiken näköistä. On näkö tilastollisesti hyvän näköistä, jos vertaa 2022 vuoteen, niin kaikki on ollut isompaa ja isompaa. Jännittää, mitä ensi vuosi tuolla tullessaan, mutta sillä ei ole hirveästi merkitystä, jos ei tule mitään suunnatonta kasvua koska tämä on mulle harrastus, mistä mä en saa penniäkään rahaa. etä mulle työ. Mä en saa rahaa tästä, koska määrä on sen verran alhainen, että mä en saa sitä monetisointia pistettyä päälle, että näkyisi mainoksia tai vastaavaa. Eikä se haittaa mua. Tämä harrastus, harrastuksiin menee rahaa. Mulla on työ sieltä maksetaan, niin se on ihan fine. Mutta se, että tämä harrastus, mitä mä todennäköisesti tekisin, vaikkei enää ketään katselisi näitä mun videoita, niin koska mä tykkään tässä videoinnista ja siitä mä pääsen juttelemaan asioista ja kertomaan tunteista ja fiiliksistä ja saamaan niistä vielä sitten feedbackia teiltä. Mä todennäköisesti tekisin tätä vaikka tätä katseltaisiin. Mutta se, että kun te katsotte näitä 42 000 kertaa vuoden aikana 3000 tuntia, niin se on semmoinen ihan kiva lisäbonus tähän. Se, se tuo niinku huomattavasti intoa tähän lisää. Tietää, että okei, että siellä on tyyppejä. Jätkä katsoo näitä ja käydään keskustelua. Tää, tää pöhköä. Iso, todella iso kiitos kaikille, ketä ootte seura seurannut tätä mun niin Ootte sitten tilannut kanavaan tai ei, mutta ootte katsonut videoita ja jättänyt fiksuja kommentteja ja jutel ollaan juteltu muissa medioissa ja, ja nähty tapahtumissa ja paikoissa. Iso, iso kiitos on ollut ihan huikea youtube ja vuosi tämmöiselle pienellä harrastelijalle. Ensi vuonna hommat tulee jatkuu todennäköisesti samanaikaisena kuin nyttenkin, että videoita tulee, kun elämä ja muut hommat antaa myöden, että mä ehdin tekemään, sitten tulee videoita sitä tahtia, kun mä pystyn tekemään niitä. Mutta kiva, kun katsoit tämän videon ja me Mun piti näyttää teille ylläri. Käydään ulkona yhtäkkiä. Ostin krabelpyörän, jotta liikunta saa eri muotoja. Seuraa täällä tehty PK-lenkkiä metässä, kadulla, poluilla. Melkein missä vaan. Kova vehjä. Meidän joka paikka. Mä olen sitä vähän testailemaan. Orbea Terra H40. Vähemmän ehkä entry level. gravel-vehje, mutta toimii mulle oikein hyvin. Kaksi kertaa kymppi tai yksitoista, mistä mä tiedä. Hydrauliset jarrut, Amazing Vekotin. Säädöt vie vähän vaiheessa, mutta mä odotan innolla, että mä saan tuotua tästäkin sisältöä kanavalle. Mennään takaisin sisälle. Täällä on kylmä. tosi kylmä. Liikunta saa eri muotoja. Mulla on myös pyöräily ja juoksu lisäksi muita juttuja menossa. Niistäkin nähdään sitten ensi vuoden puolella videoissa lisää. Kiva, kun katsoit tämän videon. Kiva, kun on katsonut muita videoita tänä vuonna. Mä toivotan sulle oikein rauhallista joulun aikaa ja hyvää uutta vuotta. Ja me nähdään ensi kerralla. Kiitos ja hei. Mä en kyllä tehnyt monesta asiasta hirveän montaa teikkiä. Nyt niin tästä tulee aika jännä. Jännä, että mitä tässä tapahtuu. Mä pistän kyllä pipo päähän, kun mä menisin ulos. No niin, mä käyn